돌아 그러다 그거 남자 뭐야? 그 부도아. 너 koska jos menee yhdessä niin piippaa. Täällä on ruokapuoli ja täällä on vaatepuoli. Täällä on halpaa. No mitä sä luulet? Onne. Tule mitta. Mites tätä pääsee pois? Kuka sen tietää? No niin. Tuosta jo. Coca-Cola. Euro 20 senttiä on tämmöistä. Haluat? Sii, sii. El cava, io la tengo el cava lleno. Ne pienso. Tu sei triste, no? Vabbè, non tengo la Et sä haluu mitään juotavaa?
Yo llevo normal, ¿no? Yo puedo empezar a los cuatro. A ver si me han dicho la picotra, mira, que está más de fiel. No está aquí acaso. ¿Cuánto vale este ampuete? Se, no recuerdo los porcentajes. ¿Dónde menee tämä kassa? Se varmaan tuolla pitää olla. No, tällainen. Tälleen nää, me meinattiin ohittaa nää. Ei ymmärrä. Ei ymmärrä. Täälläkin on tämmösiä. Paljonko nää on? Haluatko semmosia? Ei tarvitse. Gracias. Hasta luego. Hola. Hola. 65. Gracias. Gracias. Me está mena yhtä. Mennään tonne istuun vähäksi aikaa. Tonne varjoon.